Mr. Nikketellä taas jälleen ja me pelataan Forza Motorsporttia. Joo. Mä vasta laitoin tämän pelin koneen sisälle ja nyt se alkaa lataa sitä. Tässä eka ennen kuin me voidaan mennä Freplayhin valita auto. Se eka näköjään lavaa ja meidän pitää läpäistä yksi niinku semmonen kenttä. Semmonen joo. Tää voi olla hirveä äänestä tulee oikeesti. Voi olla hirveä. No niin, näin mä tykkään. Tämä on mun suosikki. Sä et opeta kuulla mua missään tapauksessa. Kun siis tän huonommin Forza Motorsport. Noniin. Ei näkin voi mennä tän huonommin. Se hauska. Kerrankin mä ajan tässä tunnelissa niin on jotain valoa. Niin. Täällä tätä paljon paremmin. Nyt mä vielä Johan tätä. Ihan mestari. Olen mä. Olihan se. Ja kääntiin niin. Nyt pääseks mä nyt Freplayhin? Tekis mieli vähän päästä Freplayhin. Begin your career by selecting Joo. first. Yes. Each car available has been optimized to ensure a balanced race. Mistä tietenkin? Mun pitää valita tämmönen huono kakka-auto. Vitsi. Ottaa sitten Sparkisamperi. Jos on kerran niin paikka, tämmönen paska. Otetaan vaikka musta. Select Go Race to get right on the track. Noniin. Go Race. To start your career, select World Tour. World Tour takes you on an expedition of the world's most elite racing circuits in some of the fastest cars available. You begin your career in the amateur division. Here you will compete against subcompact cars in a short 5-race season. Voitko olla oikeesti ihan oikeesti tätä ärsyttävämpää peliä? Now we move to the Ladera test track, a facility dedicated Ei tästä to voi testing tehdä of mitään, cutting-edge pelkkää automotive pälkätystä technology. tämäkin. Joo, Each mä racing menen circuit, tohon. you can Heippa. choose from several events. Displayed events are suitable for either your current car or cars in your garage. From here you can manage your settings Start prior race, to no racing, niin. or simply select Start Race to get right on the track.
Vihdoinkin. City Car Open päivöi. Mitä? Outo sevyyspaino. No, mulla oli pakko ottaa toi, kun tämä päätetään, että Joni tässä tämä valitaan. Ota siitä nyt selkaa. Eikkari siitä. Voika oikeasti niinku Monsterrats painia. En mä oo painimassa minnekään. Mä heitän difficultyä. Joo, mä... Okei, se onkin jo easyllä. Mä vähän puskaan. Laittaa sitä hartia. Taitoista normaa. Koska mä tiedän, että mä häviin. No niin, kaikilla olisi tämmöstä ruokapäivästä. Helkkari. Tää on huomaa. Mene pois. Se on ihan kuin joku paskalehtaana. Ei taisu saa liikaa.